paikalleen ja kauden kuudes osakilpailu on käynnistymässä. Lähtövalo Telini, joka tuossa näkyy, se putosi täällä torstaina alas. 3 asentaja loukkaantui siinä, mutta sen jälkeen se on nostettu omalle paikalle ja tuettu vaijereilla niin, että varmasti toimii. Ja jälleen on se paikka, kun viimeinen valo sammuu. 6. osakilpailu lähtee liikkeelle. Hirvittävää rutistusta keskijoukossa. Ja Zoomahert peippaa Häkkisen eteen. Mutta Häkkinen pystyy ilmeisesti pitämään oman paikkansa. Pystyy. Ja ensimmäistä romua tulee taas niin, että kolina kuuluu. Ai. Jarno voi Trulli. Kurjuus. Jarno tuleeko Trulli. Uusinta startti? Jarno Trulli ja auto on melkoisena muusina siellä. Kuljettaja näyttää selviytyneen. Mutta tuleeko punainen lippu? Tästä on puhuttu paljon. Miten käy ensimmäiseen mutkaan? Tuleeko punainen lippu ja Jan Alesi jää niin ikään sinne? Vielä ei ole näytetty punaista lippua, mutta ei keltaista. Keltaista näytetään. Saattaa olla, että tulee turva-auto tähän eteen. Vaaralliseen paikkaan jäi nimenomaan tuossa äsken nuo 2 autoa. Zoomahert peippasi Häkkisen eteen todella pahasti. Se oli mielenkiintoista, että Zoomahert otti heti tuon linjan, jossa Mika oli. Ja se johtui siitä, että vaikka tuo ensimmäinen mutka ajettiin vasempaan, niin tuo toinen vedetään oikeaan. Ja Zoomahert tavallaan varmisti sillä, että Mika ei pääse kakkosmutkassa hänen sisäpuolelle. Visi Kella sai erittäin hyvän lähdön ja David Kuusaat joutui hänen taakseen tuossa. Ja David yrittää nyt jo ohitushetkeäkin etsiä sieltä, mutta vieläkään ei tarjota meille informaatiota, mitä oikein tuossa tilanteessa tapahtui. Ja onko pace car tullut, eli turva-auto tuonne radalle, ainakaan vielä kuvissa. Joo, tulee. Nyt sitä näytetään tuolla lähtölinjalla. Ai niin näytetään. On. Niin on. Ja nyt tulee hidastettuna vielä. Visi Kella saa tuolta oikealta hirvittävän hyvän lähdön ja ai kun tulee pahasti kylkeen tuossa. Siinä meni toinen Stewart-auto ja siinä meni Alesinkin auto päreiksi, eli Trulli mennessä. Ja vielä kerran tuolta tulee menettää autonsa hallinnan. Ja osui liian Stewart-auto, joka lienee pari cello ja sitten hän osuu Alesiin. Liian kova tilanne nopeus, niin kuin autokoulussa totuttaisiin sanomaan.